Suomen Palloliiton puheenjohtaja Pertti Ala, ja mitä teille jäi erityisesti mieleen urheiluvuodesta 2015? Jos ajattelee niin sanottu omaa lajia, niin ehkä kaikki jälkeen Veikkausliiga, naisten hyvä menestys ja se, että miesten puolella pystyttiin tulemaan vaikeasta alusta takaisin, ja sitten se, että kaikki aikojen suurin pelaaja harrastajamäärä yli 130 000, ja se osoittaa, että meidän seurat tekee tosi hyvää duunia. Mitä tulee koko urheiluun, niin oli jotenkin erilainen vuosi ja mielenkiintoinen. Tietysti tämä jääkiekon nuorten MM-kulta, se jakaantui viime vuodelle ja se jakaantui tälle vuodelle, että se osittain leimaa, mutta se arvioidaan ja varmaan ajatellaan niin kuin ensi vuoden tai tämän vuoden saavutuksi. Viime vuonna jäi paljon erilaisia mielessä. Totta kai Rope Tonterin saavutukset ja Petra Ollin tämä ainutlaatuinen taistelu ja Kaisa Lehtonen triatlonit ja Kaisa Mäkäräisen, että Tero Pitkämeen hyvät suoritukset. Jeremenkon Venäjän kausi loistava, Teuvo Teräväisen läpimurrot, Janne Korpea ja raviurheilussa Korpea ja moninainen, ehkä vähän erilainen, aika laaja edustus ja hyvin vaikea sanoa sitten, että mikä on. Minusta kaikki oli loistavia suorituksia. Mikä on teidän mielestä sykähdyttävin urheiluhetki vuodella 2015? No kyllä mulle on paljon, mutta tämä Petra Ollin painin MM-hopea varsinkin siinä ensimmäisessä ottelussa silmä auki ja se taistelutahto. Silmä oli totaalisen ummessa ja se miten hän veti sen loppuun asti, se jäi mulle niin kuin päällimmäiseksi. Entäpä kuka on teidän mielestä vuoden urheilija? No sen mä oon arvioinut ja se jääkö sitten historiaa, jos se tulee ilmi, mutta hyvin lähellä mulla on Rope Tonteri.